Sitten me noustaan tähän seisomaan, niin saa äidettiä ja nyt mä jätän itse asiassa näitä ihan keskellä, että mä nanetsovan. Ai niin, saatkin nanetsovan nyt tästä. Minna Kiikasta ja Minna Stormista. Minna Kiikasta ja Minnasta. Minna Littinäkin ja Minna Riina. Meillä vaan vanni. Mistä nyt sit laittaa sun? Ei, se ei nyt oikein pysy mulla missään. Sitten, Mose. Naima kohtaa. Mitä se tulee? Voisiko se olla laivanda? Et siellä on se D, joka ääntyy niin kuin soinen sana. Da. Yes. Niin. Okei. Netin. Näki emän kohta kaksi. Uusi kaiva. Tänne raivaa. Kaikki tänne raivaa. Jotain, se on jotain natin kyllä. Ennällä se alkaa se seuraava. Kokeillaan uudestaan. Sitä ei lähteä oikein. Taimaan kohtaan, taimaan taan, Natinelman kelloraan. Natinelma ei se ole. Musta on geo, siellä nelma. Tulee sitten ne Nelma. Nelma. Ja sitten musta geo. Geo. Sitten siinä oli jotain sellaista jiitä, ei se ole. Oliko se je? Joku tämä on geo. Sitten mä kirjoitan sen geo. Mä laitin ge ja jiin peräkkäin, ei ihan omitusta. Geo. Geo. On. On se taedaa jotenkin taas. On. Geo on. Niin toi voi se O olla tosiaan niissä onnissa. Aijaa. Daa. Daa. Sitten se ottaa se daa. Niin. Daa tänne vielä. Joo. On da. On. On. Jatkuu. Saimme saava paloro. Saimme. On valmiiksi valittu semmosia sanoja ja sit käännetty niitä. Että tietää mitä voi ottaa. Sitten me käytetäänkin tota sun lausuntataitoja. Tahdotko kertoa meille? Näetkö sieltä? Sinä vaikka niin siellä jo. Joo. Tiedätkö sä mitä tarkoittaa? Lypsää lehmä. Niinpä niin. Lehmä. Joo. Mikäs se olisi se pelkkä lecciera? Lecce on maito, niin tää on niinku yhdistelmänä outo, että mä en ois ilman tota yhteyttä ymmärrys. Okei. Okay. Näin se meidätkin tää. Käydäänkö me, Leena, läpi myös sitten ne käännökset? Että vähän, että mistä laulu kertoo, kun siellä on nämä tietyt sanat. Joo. Ja kaipasitko sä tällä välin ne suomenkieliset käännökset? Haluatko joku arvaa, jos ei tiedä? Jos käytetään muidenkin kielitaitoa. Mitä tulee mieleen tästä Moskassa? Moskaa. Onpa kerran vanha mies ja vanha nainen. Vanhalla miehellä oli kukko ja vanhalla naisella oli karhu. Kana muni kaksi munaa joka päivä
ja vanha nainen sen valjukkana. Vanha nainen vastasi keljuille. Jos haluat syödä munia, sinun kannattaa antaa kukollesi kunnon selkäsauna. Minä hakkasin kanani kunnolla ja siksi se muni niin paljon kanot munia. Teille varmaan, eikö paperia ja kynää. Ja ideana on, että tässä ensin näytetään vähän. Nämä on nyt näitä lisämateriaaleja, jotka on siis tuolla netissä saatavilla, mutta nämä on meillä nyt valmiiksi printattu. Joo, eli tämä kuva tässä sitten ensin on siitä sadusta, jonka te kohta kuulette, ja sitten itse keksitte kivat loput. Ja sitten, koska me ollaan siellä Romaniassa ja kuunnellaan romanialainen satu, niin tässä me vähän nähdään sitten romanialaista landscapea. Meillä on nyt joku vähän tuo lamppu tuollainen huono tuossa, mutta onko tästä? Saaks tästä yhtään selvästi? Joo. Joo. Siinä on vähän sitä seutua sieltä. Ja sitten tässä on sitten romanialaisesta kodista kuva. Seuraavan päivänä on kananpesässä ja kultainen muna ja eläinsuojeluvaltuutettu koputtelee mökin ovea.